52 laillahan tehtiin kalastusoikeudet vesialueiden omistuksesta riippuvaisiksi. Tämä oli syy, minkä takia minä heti kun 83 menin, niin mä eduskunnassa aloin puhumaan maattomien kalastusoikeuksista. Marraskuun 8. päivä 96 salissa hyväksyttiin sen esityksen ja meidän väännön mukaan onginnan pilkillä joka miehen oikeus. Ja sehän on jurppinut kovasti näitä vesialueiden omistajia ja tiettyjä poliittisia tahoja, jotka katsoo, että kala ui omistajamerkki Suomussa edelleen tänä päivänä. Tämä oli mulle tämmöinen aatteellinen oikeudenmukaisuustaisto. Kyllä mä oon sen takia tässä, että minä saisin kalaa.